En silti pääse. Oi! Tästä pääsee vähän sillä. Asistit saa. Yläpuolella. Joo. Oh, mitä vittu on? Totta. Team wipe. Hyvä. Yksi tiimi, kaksi jätkää hengissä. Vaihtaa vittu burstista. Tässä alhaalla on yksi, tossa. Leikkaan. Yksi ennen, se on tossa alhaalla. Räkkiä. Voitto. Kiitoksia ja kesti tuhannen. Helppoa kuin lasten lyöminen. Hei, kyllä anteeksi. Onno. Kiitoksia Rontille. Tuhannesta tästä rundista nyt kestoi. Kiitoksia sun 50 lahjoituksesta. Tai ainakin 2000. Äijän kone. Äijän menkä kone. Me ollaan ihan prkkölmykkä tiimi.